Aseta painot. Jalkatelinen asetus. Säädä rulla niin, että se asettuu nilkan kohdalle. Asetu vatsallesi. Asta nilkkasi. Jalkatelinen alle. Koukista nilkat. Lantio neutraalin ote käsikahvoista. Otsa kiinni penkkiin. Aktivoi syövatsalias. Paina häpyluuta penkkiin. Hengitä ulos. Koukista jalat reisihauiksilla. Hengitä sisään, ojena jalat rauhallisesti takaisin alas. Ulos hengitys, koukista polvia, lantio neutraali. Hengitä sisään, jarruta hitaasti polvet suoriksi. Häpiluta penkkiin, koukista polvet, sisää hengitys. Pää kiinni penkissä, jarruta reisillä alas. Ulos koukista jalat, hengitä sisään, jarruta painolaattojen välin pieni rako. Ulos hengitys, häpiluuta penkkiin, koukista polvet, Sisää hengitys, jarruta rauhallisesti reisillä alas. Nouse ylös. Kiitos.